Joo, sain joululahjaksi tämmösen tietokoneen, eli tää on tällainen kone. Joku Atis. Noi, eli tommonen, ja tossa on toi mun vanha koneeni, toi mun pikkukoneeni. Eli lyödään koneet tulille sitten. Eli tässä on Windows. Tässä on tällaiset Windowsi. Windows 7 on tässä sitten. Että kumpi käynnistyy nopeammin? Yhtä aikaa painettiin ne käynnistymään. Eli tuo on aika isolla. Näytön koko on 17,5. Ja sitten sain vielä tällaisen Logitechin langattoman hiirenkin. Tuli tässä mukana sitten. Onpas kyllä kirkas valo tossa Atikissa. Aksus, eli Aksuksessa on tosi kirkas näyttö. Eli ton näköinen se sitten on päällä sitten. Jep, ja täällä käynnistelee tämä, mutta se pyytää salasanaa täällä, sitten pitää pistää sitten. Noin. Jep. Tosi hyvältä niin kuin vaikuttaa tää kone niin kuin tähän, että näppäimistö on aika sellainen pienen oloinen näppäimistöosuus. Eli vaikuttaa aika tyylikkäältä koneelta sitten. Eli joo. Tämmönen kone, niin kuin näin suurpiirteissään on tää. Eli nimi on tossa. Joo. Näihin tunnelmiin taas täältä.